se eilinen elokuva Matka maapallon keskipisteeseen oli vähän heikko, en mä sitä jaksanut katsella loppuun saakka. Mä ajattelin, että lähden sänkyyn ja jos näkisi vaikka lentounia, vaan en, tää on tavanomainen aamu, että mä en muista nähdeni mitään unta. Niin mielelläni pitäisi unipäiväkirjaa ja tutkisin niitä kollektiivisia symboleita. Joo, niin kuin että unen talo olet sinä itse ja unen auto olet sinä itse ja niin edespäin. Niin siis talo. Joo, se nyt on helppo ymmärtää, että siellä vintillä voi olla kaikenlaista aarteita ja joo. Mutta lentounet, ne on aivan ihania. Mä en ole sillä lailla kysellyt eikä seurannut enkä tiedä, kuinka moni on nähnyt lentounia tai useamminkin niitä nähnyt, mutta ne jää mieleen. Mutta ne eivät olekaan mitään unia, vaan kaikuja astraalimaailmasta. Mä nyt taas annan ajatusten mennä sillä tyypilliseen tapaani sekavasti. Se sikiö siellä äidin kohdussa, niin siellähän on semmoinen napanuora, joka yhdistää äidin ja syntyvän lapsen. Mutta meillä on sellainen napanuora myös sitten tuonne astraalitasolle. Sitä kutsutaan noin yleismaailmallisesti hopealangaksi. Minä en tiedä syytä, miksi hopea. Kultagrammasta saa vissiin kilometrin tehtyä kultalankaa. Että se olisi parempi symboli asialle, mutta kenties se kulta onkin varattu johonkin muuhun. Yläasteen opetukseen palaamme myöhemmin. Kylläpäs toi pää muuten näyttää läskiltä. Joo. Elikkä yöllä nukkuessamme irtaannumme ruumiistamme. Tämä fyysinen keho ja sen eteerinen muotti lepäävät. Se organismi tarvitsee lepoa rankan päivän jälkeen. Kun on oltu punttisalilla ja joka paikassa touhuttu, niin ja aivotkin saa levätä, ei tapahdu yhtään mitään syvän unen aikana. Ei nähdä unia, vaan olemme irtaantuneet ruumiista. Mutta tämä astraali ruumista puhuminen, se on vertauskuva. Sillä astraalitasolla ei ole ruumista. Kehoa, vaan se on tila, jossa yhdymme tämmöiseen laajempaan peruskokonaisuuteen. Voisiko sen paremmin ilmaista, että tämä on hyvin vaikea asia. Muutenhan tämä olisi kovin helppoa, jos nyt unitutkijat ovat selvittäneet unen rytmin, että aivoissa ne alfa- ja delta-aallot, delta on syvä rentoutumisen tila, ja delta-aalloilla ollaan irti ruumiista. Eli harjaantuneet meditoijat, mietiskelijät osaavat tyhjentää aika nopeasti ajatuksensa ja päästä aika nopeasti delta-aalloille aivoissa. Alfa-aallot ovat semmoisen alkurentoutumisen merkki. Mutta siitä vaivutaan sitten vielä hitaammille aivoaalloille, jotta kutsutaan delta-aalloiksi.
mietiskellessä päästään näille delta-aalloille, mutta ei siinä tapahdu mitään semmoista ruumista poistumista, vaan pikemminkin kolkuttavalle avataan ja päästään astraalitasolle. Astraalinen näkökin on semmoinen kummallinen, että se ei ole kolmiulotteinen, eikä mä en osaa sitä selittää, mitä on neliulotteisuus. Mutta astraalinäkö on sitä, että näkee esineen myös sisältä päin. Tämä nyt niin kuin olisi johdatuksena siihen, mitä on olla astraalitasolla. Me myös siellä nukumme. Jotkut kuulemma yöllä unessa ovat valveilla. En pidä sitä mahdottomana, mutta toi näyttää toi pää kyllä aika läskiltä, tätä olisi edullisempi kuvakulma. Noin. Mä muistan melkein kaikki lentouneni, mutta yksi niistä oli aivan erityinen ja kummallinen. Nimittäin siinä mä koin ruumista poistumiskokemuksen tai ruumiseen palaamiskokemuksen. Siellä ollessani jollain astraalitasoilla koin jotakin hyvin järkyttävää, pelottavaa, ahdistavaa. Kohtasin kenties itse saatanan ja putosin niin nopeasti alas, että tuntui semmoinen tunne, kun tiedättekö, kun putoaa. Vatsanpohjasta tuntuu ja sitten mä seurasin ikään kuin kehoni vierestä, miten kaikki happi karkasi keuhkoita ulos. Silloin mulla oli hapenottokyky suuri ja sinne mahtui litra tai kaksi happea, mutta nykyään sinne ei mene kuin puoli litraa. Joo. Lentounet. Mutta kyllä ne ovat REM-unen vaiheessa saatuja kokemuksia. Eli on palattu sieltä astraalitasolta tähän kehoon, aivoihin, jotka yrittää villisti tulkita sitä, mitä nyt tapahtui, kun kävi tripillä, koki hyvän matkan. Ja siellä onkin sitten enempi aktiviteettia aivoissa kuin normaali ihmisellä arkisen päivän aikana. Niin, tämmöistä aiheesta mun pitäisi kirjoittaa jäsentyneemmin, eikä antaa ajatuksen rientää minne sattuu, kun mä en enää taas muista, mitä mun piti sanoa ja mitä mä sanoin. Joo, no, ei muuta kuin namaste. Ja nähkää lentounia, älkää pelätkö, mutta mistäs tää nyt sammuu tää kamera, kun tää on väärinpäin? Tosta, ei kun, tosta, no vittu.